Täällä on vähän kylmä. Niin on, mä oon ihan jees. Mitäs tehdään? En mä tiedä. Nyt onkin pakko tehdä jotain radikaalia, ei tääks kyllä millään enää. Dyde pehti kyllä saman tien. Matkustettiin just 18 tuntia tänne Länsi-Saharaan ja löydettiin matkakohde, mitä perusoppaista ei löydy. Sanon teille, että tää on niinku ehkä turhin tapa rikkoa itsensä. Ei nyt ne rikottais suoritetaan. Eikö sulla kova lumi?